Silloin kun poisnukkunut on itse eronnut kirkosta, niin hän on jonkunnäköisen kannan monasti ottanut sitten. Silloin jos ollaan hyvinkin tarkkoja siitä, ettei haluta mitään uskonnollista, niin järjestetään semmoinen ihan täysin uskonnoton tilaisuus. Eli sinne järjestetään monasti puhuja erikseen, joka jättää sen uskonnollisen osuuden siitä puheesta pois, mutta hyvin pitkälti on sen saman kaavan mukainen, että meillä on se tuttu ja turvallinen tapa edetä siinä. Muusikoita voidaan ajatella hiukan toisella tapaa, eli musiikki on sitten hyvin erilaista monasti, mutta yleensä pitäydytään siinä, että se on kuitenkin harrasta. Ja monasti se ei ole se urkuri, vaan sitten se voi olla sellisti, viulisti, kitaristi, on jopa ollut säkkipillisti. Missä niitä uskonnottomia tilaisuuksia voidaan pitää? Niitä voidaan pitää sairaaloiden kappeleissa. Se on vähän niin kuin enempi semmoinen jäähyväishetki. Toinen vaihtoehto on sitten noi seurakunnan kappeleista osa, eli paikka voi olla sellainen, joka ei ole siunattu kirkoksi. Eli semmoisia paikkoja nyt on Katariinan kappeli, joka on sitten oikeastaan hyvinkin kaunis paikka tällaiseen. Sitten yksi vaihtoehto on Maarian kappeli, joka on sitten taas siellä Maarian keskisellä hautausmaalla. Kumpikin on sellaisia pienempiä tiloja, noin 50 hengen tiloja. Sitten on Tampereen tien varressa Kärsämäen kappeli, joka on taas isompi tila kanssa vielä. Sitten on Pyhäristin kappelissa vaihtoehtona pieni kappeli ja alakappeli. Toisaalta monasti halutaan, että on silti se pappi siunaamassa, vaikka onkin eronnut kirkosta, niin sekin on mahdollista.